Kun harkot ovat valmiina, aloitetaan rungon tekeminen. Rungon tekeminen aloitetaan alasidepuista. Alasidepuut täytyy olla painekyllästettyä puuta. Kun alasidepuu on sopivan pituinen, aloitetaan mittaaminen kiinnitysraudoille. Merkkaa alasidepuihin tartuntarautojen kohdat ja poraa reiät. Aseta alasidepuiden alle huopakaista sekä eristekaista. Näin vältät kylmäsillat. Varmista, että kaistaleet ovat keskellä harkkoa. Asenna alasidepuu villakaistan päälle. Mittaa alasidepuu seinälinjaan ja taita siderauta lyömällä. Tarkista vielä narun avulla alasidepuun paikka. Naulaa alasidepuut nurkista sekä jatkojen kohdalta toisiinsa. Jatkojen sauman kohdalla käytä puristinta, sen avulla varmistat sauman pysymisen paikoillaan. Merkkaa alasidepuihin rungon pystytolppien paikat 60 cm jaolla. Sahaa runkotolppien yläpäät jo valmiiksi loveusta varten. Naulaa ensimmäinen runkotolppa nurkkaan. Tue nurkkatolppa vinoreivapuilla suoraan. Käytä jälleen puristinta apuna. Naulaa reivapuun alapää alasidepuuhun kiinni. Tarkista vatupassilla kulmatolpan suuruus ennen toista reivapuuta. Asenna viereiseen rakennukseen kiinni tulevaan runkotolppaan villakaista väliin. Näin vältät kylmäsillan. Naulaa tolppa kiinni. Asenna nyt välille tulevat runkotolpat. Kiinnitä kaikki tolpat reivaan. Kun pystytolpat on naulattu, lovetaan tolppien yläpäät. Vaahituskoneella saat kätevästi yläpään loveukset samalle tasolle. Merkkaa laitimmaisiin tolppiin korkomerkit ja merkkaa välillä olevat tolpat merkkauslangalla räpsäyttämällä. Sahaustuen voit rakentaa helposti hukkakoolingeista. Kiinnitä sahaustuki puristimella runkoon. Loveuksesta saat kätevästi suoraan käyttämällä sahaustukea. Nosta kertopuu loveukseen yläsidepuuksi. Naulaa kertopuu jokaiseen pystytolppaan.
Sahaa vielä lopuksi ylimääräiset pois pystytolppien päästä. Sahauksesta saat taas suoran käyttämällä sahaustukena koolingin pätkää. Pystytolppien päälle naulataan vielä koolinki lappeelleen, jonka päälle on helppo asentaa kattotuolit. Nosta kattotuolit yhdessä nipussa ylös. Merkkaa kattotuolien paikat valmiiksi yläsidepuuhun. Tämän jälkeen nostele kattotuolit paikoilleen ja kiinnitä ne yläsidepuuhun. Sido kattotuolit toisiinsa asennuksen aikana laudoilla, etteivät kattotuolit pääse kaatumaan. Kiinnitä kattotuolit vielä kulmaraudoilla yläsidepuuhun. Rakennekuvissa näkyy tarkemmat kuvaukset kiinnitystavoista. Kun kattotuolit on asennettu, aloitetaan päätyseinän rungon tekeminen. Me näillä alustavilla tarve aine laskelmilla.